Tervepä terve, Periskooppi. Nythän on maailmalla menossa semmoinen juhlaviikko nimeltään Awesome Games Done Quickly, mikä tarkoittaa sitä, että pelataan läpi laatupelejä mahdollisimman nopeassa ajassa. Ja me päätettiin antaa tämmöinen ihan oma kontribuutio tälle juhlaviikolle, tai se kotimaisen mobiilipeliklassikon kautta. Kyseessähän on tietenkin, no mikäpä muu kuin Paavo Väyrysen Residentti-peli. Kyseessä on tämmönen hyvin isänmaallinen Paavo ja Vuokko-aiheinen muistipeli. Se siis yritetään etsiä kahta samanlaista kuvaa. Katsotaas miten peli sujuu. No niin, peli päättyy ennätysaikaan 27 sekuntia. Kyllä